Se on morjens. Pitäis oikeastaan pakastimesta kaivaa joulukinkkuvenaa. Se on nyt jore joulu. Nyt sieltä Saksasta tuli se paketti. Eli Keihinin kaasareita, CVK-merkkisiä, tällä kunnon kiihityspumpulla 19 millisiä. Niitä tuli pari. Kaksi Racing perävälitystä. 390 pyttyä. Pari 72 kantta kireeljousilla. Kaksi kampiakselia. Sitten siihen mun lauenneeseen tuli tohon 90, mikä mäntä silloin meni, niin tuli mäntä, se on just sopiva. Sitten tuli purkillinen dilpehörejä, muttereita, noita kaikki levyjä, keskitiivisteitä, kampiakseleita, mitäs se on? Tonne on jo perävälitys vaihdettu. Siitä on kyllä video, mutta tää laitetaan ensin. Joku kysyi joskus näistä, niin no ei näin maksanut mitään, mun valehtelin silloin tonnin mukamassa, mutta ei näin maksanut kuin 517. Niin postikulut Saksasta kotiovelle 19.23. Ei paha. Nyt otetaan vaan sadekeleen. Ei tällaista keliä viitti käyttää kyllä mihinkään remonttiin. Sadekeleillä kasataan mopokuntoon. 90 taas laulamaan. Ja sitten kasataan 290 konetta vielä varalle. Pitkällä perävälityksellä. Sellaista. Se on mun joulu. Kinkku esiin. Pakastin auki. So moro.